Pentti setä piirtää. Hei hei, ystävät. Kerron teille tarinan Pikku Pentistä. Pentti oli nuori miehen alkuja. Onnellinen. Hattu päässään. Asui yhdessä silloisen naisensa Liisan kanssa. Liisa oli vähän isompi kuin Pentti ja oli, hänellä oli hieno kolttu, tällainen punainen. Näin, ja kiharat hiukset lainehtivat Liisan hartioilla. Tykäsi siihen vähän pidentää. No, ja Liisa ja Pentti asuivat tällaisessa pienessä ja vaatimattomassa, mutta aika hienossakin talossa. Ja tuota, oho, laitetaan vähän, tulee ihan, ja menee ihan tasakatoksi, niin se vedet valumaan pois. Ja tiellä oli tietysti savupiippuja, josta tuppusi sankkaa paksua savua, kun Pentti oli laittanut vähän liian märkää puuta takkaan. Ikkuna tuossa. No, vuodet vierivät ja elämä meni eteenpäin. Mutta Pentillä tuli sitten tuo viina kuvioihin ja aika rankastikin, ja sitä vaan meni ja meni, ja sit maha tietysti kasvoi sitä mukaan, ja käytöstavat muuttuivat karkeiksi Liisaa kohtaan, ja tuota, noin vähän tuolla lailla, ja vihaiseksikin Pentti vähän muuttuu siinä, ja no, Liisa ei sitten tätä enää jaksanut katsella ja poistui kuvioista, ihan lähti, ihan tyystin, konkreettisesti poistui. Näin, ja Pentti jäi sitten katkeroituneena polttelemaan lisää puuta ja juomaan viinaa. No, vuodet kuluivat siinä. Pentti jatkoi itsekseen ja koitti päivä, jolloin Liisa palasi takaisin. Ja tuli täältä tietä pitkin ja ovesta sisään. Ja tuli tähän näin ja oli vähän mennyt kasaan, pienentynyt. Iän myötä käy ihmisille niin. Ja sama punainen kolttu oli edelleen. Ja Pentti tuumaili, että mitäs helvettiä tämä nyt tarkoittaa, että miksi näin Liisa tällä tavalla ilmoittamatta tulee, mutta syy selvisikin Pentille pidemmin kuin hän luulikaan. Ja no, se oli, se syy oli Liisan uusi mies, Sven, jolla oli vihreät kengät ja housut. Ja Sven oli rikas kilparatsastaja ja leveinen hartioinen ja komeinen hiuksineen. Ja tuota, hän oli kaikin puolin parempi kuin Pentti. Ja hänellä oli aika paljon isompikin kuin mitä Pentillä. Tämä oli, tämä hevonen oli täällä pihalla koko tämän ajan. Tämä koni. Ja tuota, se oli tämmöinen jalosukuinen hevonen, ja altistui tässä tietysti pahasti näille savuhaitoille tässä pihalla odotellessa näin, ja tuota, no, Pentti totesi, että taitaa olla aika lähteä, niin Pentti lähti kodistaan, ja Liisa ja Sven jäivät sinne sitten asumaan ja elämään elämänsä onnellisina loppuun asti, kun samaan aikaan Pentti oli kaupungin vuokrayksiössä, ja se oli pieni, se oli, kuulkaa, se siellä Pentti hädin tuskin hyvä kun mahtui makaamaan siellä, ja tuota, ei tämän paljon muuta tehnytkään siellä, ja tuota, no, kuten
saattoi arvata siellä, niin vuokrat jäi maksamatta, että rahaa ei kerta kaikkiaan, sitä ei ollut vuokriin. Ja niin Pentti lensi sitten maantielle kadulle ja täällä sitten näki, kun oli tämmöinen hilpeä kaksikko lämmittelemässä tämmöisen tynnyrin äärellä, siellä oli lieskat. Ja he olivat siinä lämmittelemässä ja hymyssä suin siinä notskin ympärillä ja siellä laulu raikasi ja oli ilomieli miehillä ja Pentti ajatteli, että tässähän se on porukka hänelle, että tuohon sakkiin lyöttäydy, ja niin Pentti tulikin ja tuli tänne näin ja ajatteli, että no niin, että nythän asiat tästä varmaan, kun on kavereitakin ja näin, mutta ei niin kävi, että Penttihän ryöstettiin, häntä lyötiin päähän täältä takavistosta ja Pentti pyörtyi tähän kadulle vaan, ja ne vähäisetkin pienet rahat, mitä Pentillä oli, niin ne menivät tänne muiden taskuihin. Ei Pentti jäi tuohon maahan makaamaan, mutta eräs mies tuli täältä lounaasta päin ja näki Pentti ja ajatteli, että tuossa on hyvä mies varmasti tämmöisen lastenohjelman piirtäjäksi, että otetaanpa meidän kanavalle töihin, ja Pentti tästä tietysti sitten oli iloissaan. Ja niin kävi, että Pentti pääsi ihan tosiaan televisioon saakka hommiin ja on nyt sitten tehnyt tässä 16 vuotta yhtä soittoa päivittäin näitä hommia. Piirrenyt lapsille tämmöisiä tarinoita ja toivoo sitten joka ilta, kun pääsee kotiinsa, niin se ei ole tämä sama vuokrayksiö, se on sininen tölli. Kun meni korkit sekaisin, niin Pentti on täällä sängyn vieressä, ja onkohan tämä nyt sininen, se on vieläkin tämä. Ja no niistä tulee nyt molemmista näköjään sinistä sitten, niin Pentti täällä rukoilee ja toivoo joka ilta täällä kädet ristissä, että tulisipa luoja ja ottaisi Pentin pois tästä kurjuudesta.